Ja liikkeellä ollaan. Kovaa lähtee Intorilla. Kovaa lähtee myös Tooka Prinssen Intorilla ensin kärkeen. Tooka Prinssenillä on tämä hurja loppukirja, jota tänään ollaan saatu alkuperäistä lähtien todistaa. Ja se kirittää kyllä hyvin. Tulee siinä tuntumassa. Sparraa sen, mikä pystyy, mutta ei mahda mitään. Intorilla on matkalla kohti voittoa. Tooka Prinssen hyvä kakkonen, mutta Haminan kuningas Intorilla voittaa Montten, voittaa Kärylän.